parallaan. Taas vielä muutama näitä mökkivideoita. Nyt on perjantai-ilta, kun mä tätä teen. Mä olen nyt täällä meidän vanhan mökin puolella. Mikä tarkoittaa siis sitä, että mä olen siinä talossa, missä mun äitini on lapsuutensa ja nuoruutensa viettänyt. Hoho. Onpahan ollut päivä. Tänään oli mun ylläripylläri Neulovanin ja Pop-upin eka päivä ja olen ihan äärettömän onnellinen, iloinen, kiitollinen tästä päivästä. Asiakkaita kävi. Suuri kiitos jokaiselle, joka täällä kävi. Ja en olisi tällaista päivää uskonut, että tulee, mutta sellainen tuli ja siitä olen onnellinen. Olen saanut kuulla muisteloita tästä paikasta, tässä paikassa asuneista. Olen saanut myös kuulla olevani äitini näköinen, että heti olisi Eevan tytöksi tunnistanut. Se on ihan kiva. Ja näin. Ihan huikeen hieno päivä ja huomenna on toinen, että viikonloppu lauantai-päivä, niin katsotaan sitten, että miten huomenna asiakkaita riittää. Ja täytyy sanoa, että me tultiin tänne viime viikon tiistaina, niin mulla on tänään ensimmäinen vapaa-ilta, kun mun ei tarvitse periaatteessa tehdä yhtään mitään, mutta tässä mä teen näitä videoita. Eli töitä teen kuitenkin. Mutta on ilo tällaisena päivänä tehdä näitä videoita. Ja mä tiedän, että mä lupasin, että tänään puhutaan tästä, mutta puhutaan tästä huomenna. Jes, moi moi!